Vesannon reserviläiskerhot ja maanpuolustusjärjestöt saivat tehtäväkseen järjestää valtakunnallisen talvijotostapahtuman 2013. Jotos on reserviläisille ensisijaisesti tarkoitettu tapahtuma, jossa testataan henkilöiden ja partioiden yhteistyötaitoja ja tämmöisiä jokamiestaitoja tässä tapauksessa talviolosuhteissa. Sotiemme veteraanit, kisaisännät, arvoisat kutsuvieraat, kilpailijat, Vesannon miehet ja naiset. Puolustusvoimien johdon tervehdyksenä kerron teille, että puheenkierros nauttii johdon arvostusta ja luottamusta. Tämä Vesannolla järjestetty jotos sai nimekseen Kureenkierros ja siihen osallistui noin parikymmentä partiota ympäri maata. Eteläisin partio tuli peräti Virosta ja pohjoisin osanottaja Kemijärvi. Jotosreitin varrelle järjestettiin noin parikymmentä tehtävärastia ja tehtävät vaihtelivat aika hauskasti granaatin heitosta pieneläinten pääkallojen tunnistamiseen ja huoltorastilla muikun perkaamiseen. Partiot joutuivat kuljettamaan mukanaan suurimman osan tarvitsevansa muonaa ja hangessa yöpymiseen tarvittavan yöpymisvarustuksen. Hyvä partio on enemmän kuin partion jäseninsä summa. Eesti miehet, olet lämpimästi tervetullut Vesannolle. Kisailkaa hyvässä hengessä ja nauttikaa Suomen talvesta. Arvoisat läsnäolijat, julistan Kureenkierroksen avatuksen. Kilpailuaika on 8:37. Ensimmäisen partion lähtöön aikaa noin 23 minuuttia. Tilaisuus on päättynyt. Olkaa hyvä. reserviläisten kisoissa valtakunnallisessa vapaaehtoisessa kertausharjoituksessa. Joskus aina nähdään. No minä olen kilpailun johtaja, eli meillähän oli tämmöinen organisaatio, että Topi Simonen oli koko Jotoksen johtaja ja sitten tämä kilpailuosuushan on vain yksi osa tätä kokonaisjotosta.
Ja minä vastasin tästä kilpailupuolesta tässä kilpailussa. Ja siihen kuuluu tietysti tämä tehtävien suunnittelu. No minulla on semmoinen jokamiehen rooli, eli kun olen tämä Jotoksen sihteeri, niin kun yleensä aina jutuissa käy, että sihteeri pitää löytyä joka paikasta. Ja sihteerillä pitää olla aika hyvä yleiskuva, että mitä täällä tapahtuu. Ja olen samalla sitten Jotoksen varajohtaja, Topin sijainen tarvittaessa ja vastaan taloudesta ja tiedotuksesta. Ja tiedotus on mennyt aika hyvin perille, koska meillä on todella hyvä osanotto. Siitä on kovin kiitos. Oli just eikä meillekin. Olkaa älkää puristako, ei ollenkaan. Hemmetin hyvä. Sulla on hirmu hyvin kyyröpääkin tuolla. Se johtuu siitä, että sulla on alapuolella. No niin, ja seuraava. Mökkini. 24 pääkallon jutumistus. Luettelo tässä. Apina, karhu, kettu, koira, lammas, majava, sika, susi. Aika lähtee nyt 4 minuuttia aikaa. Apina. Kolmannen. Niskassa on ero. Aikaa on 4 minuuttia alkaa nyt. Okei. Ahvi pea koljut kolmes. Karu. Karu, 7, 8. Kettu. Rebane. Neli. Ei. Se on rebane. Ei. Okei. Koira. Se. 6. Onko meillä? Lammas. Se. 2. Nutria. Kobras. 7. 3 probleemia. Sika. Sika. 5. Tuo on se ruotsalainen tapa ja tuo ei kyllä toimi. Kato, saa lavat irti. Se on. No niin, nyt ohjaa. Sitä toistepäin, tässä paksu pää on siellä keulassa. Ja tää tulee Joo, ei sitä perään ole pakko etsiä tässä. Pyyksissä semmoset hyvännäköiset patterilla lämpimät, tai niissä oliko ne akut peräti ladattavat? Semmoset kengät, mitä ihmettä. No, siinä on kohmaa 30 senttiä ja teräsiä on 60 senttiä teräsiä. Olisiko se 60 senttiä tuon kantavan jään paksuus? No joo, 65 minä laittaisin.
Silloin kestää varmaan. Menee vähän kovempaa. Ne menee pienellä Varkasti jää kovempaa. Mutta siis 25 plus tonnimäärä. Sanoo tää meidän uusi reserviläisen käsikirja. okei, mutta mä muistan vaan, että ennen oli 20 senttiä tunti. Joo, Mutta no joo. Omia vai vihollisia? Mitä? Niin on varmaan otettu se 5 senttiä nykyään. Se on otettu se 5 senttiä varmaan, en tiedä olisiko niinku sen takia, että se pitää olla joka paikassa se 20 senttiä. Joo, kyllä. Elikkä siis silloin varmaan kannattaa laittaa 5 senttiä niinku. Tässähän on, siinä on kauheasti sellaisia tekijöitä, joita ei voi etukäteen niin kuin miettiä ollenkaan. Niin kuin esimerkiksi, että minkälainen keli. No kelihän suosi veitet. Se tilattiin pakkaskeli. Oli ehkä liikaa pakkasta, mutta nyt palautteen perusteella niin ei nämä partiot ole valittanut pakkasta, ei ole valittanut kukaan. Kisat on mennyt hyvin. Tähän astisten tietojen mukaan kilpailijoilla ei ole ollut ei edes paleltumisongelmia. Sauvarikot on ainoat, mitä on tullut eilen, kun on sen verran kylmä, niin sauvan sommista on muovit hajonnut. Ja se on oikeastaan ollut ainoa kilpailupuolella haaveri. Talkoohenkeä on löytynyt maakunnasta kovin hyvin. Mutta pääosin kyllä 90% on vesantolaista työtä. Kaikki on vain kehuna tätä meidän hommaa. Ja ei ainakaan ole huolloa eikä meidän henkilökunnan puolella ei minkäännäköisiä ongelmia ole tullut. Ainut, joka minua ihan eilen hirvitti, kun naisihmiset kun tuli tuonne ampumaradalle ja heillehän oli vaan sillä, että keppi oli vaan muassa, että ties siihen pesäs ja lunta yli puoli metriä rupeen lapioimaan teiltä pohjaan, niin ihan hirvittävälle tuntuu. Soppahan syntyy, eihän siinä mitään. 4 tuli tähän tänä aamuna, taikka läksin tuolta. No, Muikkurastille tultuaan niin partion jäsenille annettiin kullekin 3 muikkua. Rastipäällikkö Matti Huttunen esitteli, kuinka muikku perataan täällä Vesalla. Sen jälkeen partion kukin osanottaja teki parhaansa ja yritti saada muikut perattua. Minkä kutonen kun te oli? Joo. Jostakin tästä Aloittaatte sitten itse kysymys. kun ei tullut tätä suoraan. Tämä on niin lähtöisin. Onko ne kaikissa järvissä samanlaisia? Ei, kyllä nämä on epätäällisiä. Voittanut kertoa siinä vaiheessa, että teidän maksimipisteet on 7 tätä asti. Sitten imaset sen viimeisen. Sitten edä noin paljon tuonne alhaalta ylöspäin. Noin. Hyvä. Rauhassa vaan meet sinne eteenpäin ja alat jättää kiinni, kun se pitää sellaista. No niin. Kyllä paljon noin suhteen.
Oikeastaan ainoat, jotka meni tosi huonosti ammun. Se vaatii harjoittelua. Mikähän me muutamasta saattiin täysiä pisteitä. Ammunat hyvin, virveras. Niin jo. Ammunat meni oikeinkin hyvin. Muutama oli ihan semmonen hyväkin, missä oppi uuttakin taas. Sehän tässä on niinku päällimmäisenä tarkoituksena, että kertaa vanhaa ja oppii uutta. No se meni niin kuin meidän porukalla yleensä menee, että lauantai menee hyvin ja sitten sunnuntaina aletaan vähän jäähyttelemään. Mutta ihan mukavahan tuolla oli olla, paitsi vähän vilposaa oli yöllä kun varustus ei ollut partion kaikilla jäsenillä, eli allekirjoittaneilla ihan asianmukainen. No, en mä tiedä. Se on, me vielä sitten mietitään tätä tässä että mitenkä tässä kävi, mutta kukaan ei ole voittina tässä maalissa. Tapahtuma on mennyt hyvin, että kaikki kilpailijat maaliin tulon jälkeen, sitten tämä tarkkailijat, jotka muuten seuraili kutsuvieraat, niin kommentit, että loistavasti onnistunut talviotos oli. Että tämmöisiä miinuskommentteja ei oikeastaan ole kuulunut ollenkaan. Ja sen tietysti sää suosi hyvin ja hyvin tätä kisaa. Ja näin kun katselee ne järjestelyt, mitä ennakkoon suunniteltiin, niin ne osui kyllä ihan paikalleen, että toimitsijat, jotka eri tehtäviin valittiin ja tietysti vähän koulutettiinkin, niin tekivät tehtävänsä kyllä hyvin. Ja hyvin mielenkiintoisia nämä tehtävärastit oli näiden kilpailijoiden mielestä vaihtelevia ja aika erikoisiakin jotkut niistä. Kaikki rastipisteet on kierretty ja kaikki partiot on kohdattu ja pääosa järjestäjistäkin on tavattu ja kaikkea tätä leimaa semmoinen hyvä, mukava yrittämisen henki, jossa ei ole otsanahka kurtussa, mutta kuitenkin niin ollaan semmoisten perimmäisten asioiden ja kysymysten äärellä ja tässä mielessä niin tunnelma on ollut koko ajan semmoinen äärimmäisen mukava ja otettava. No, ehkä oli omalla tavallaan niin mielenkiintoinen kohdata Jotoksen ensimmäisenä aamuna joukon koossa ollessa se semmoinen pieni jännittyneisyys, joka tuli sekä noiden kilpailupartioiden että ehkä vielä enemmän niin kuin toimitsijoiden suunnalta, että oli paljon tehty työtä ja ei oikein oltu varmoja, että mihinkähän tämä johtaa. Ja sitten kun kisa lähti käyntiin, tunnelma vapautui ja mitä pitemmälle Jotos on edennyt, niin sitä varmempia on ollut sekä kilpailijat että toimitsijat, että hyvään lopputulokseen päädytään. Ja nyt kun viimeinen partio saapui maaliin, niin tämmöinen voiton tunnelma oli molemmin puolin aistittavissa. Viron pojat niin, ihaili tavallaan tätä meidän järjestelykoneistoa. Sitten ne oli hämmentyneitä siitä, että kuinka hyvät huollolliset puitteet oli olemassa. Ja sitten virolaiset ihaili suomalaista luontoa ja maisemaa ja tämän maaston vaihtelevuutta, mitä ei niin kuin sillä Viron suunnalla ole samassa mittakaavassa niin kuin havaittavissa. Ja se, mikä heihin teki vielä niin kuin suuren vaikutuksen, niin oli tietyllä tapaa se puhtaus, joka täällä meillä oli aistettavissa. Se, joka niin kuin tämmöiselle vähän karulle ammattisotilaalle tekee suuren vaikutuksen, niin on se, että tulee pitäjää, jolla on vahvat tämmöiset kulttuuriperinteet, pitäjää, joka elää aikaa, jossa niin kuin tapahtuu tämän yhteiskunnan mukainen niin tämmöinen väestönmurros. Niin tältä pitäjästä on kuitenkin aistittavissa semmoinen halu lyöttäytyä yhteen,
halu ottaa isoja haasteita ja kyky selviytyä sitten niistä haasteista onnistuneesti. Ja kaiken kaikkiaan niin tämmöinen toiminta niin on sitä, joka minun mielestäni rakentaa tavallaan Vesantoa ja vesantolaisia niin kestämään edessäpäinkin olevia haasteita. Joo, kyllä tämä kokemus on ollut erittäin myönteinen. Ja mikä se johtuu, niin se johtuu siitä, että tämä Veraton Vesanto-slogani on niin kuin puettu lihoiksi ja luiksi. Ja täällä se näkyy yhteistyönä, pyyteettömänä tekemisenä, iloisena ilmeinä ja hulvattoman hauskoina tilanteina, mitä tuolla maastossa ja noilla rasteilla on tapahtunut. Olen siitä erittäin tyytyväinen ja tietysti mua lämmittää se, että täällä on ollut myös puolustusvoiman johtoa paikalla, joka on tullut tänne kentälle katsomaan, miten tämä homma toimii. Se on se toinen asia, mistä mä oon kovin tyytyväinen. Ja tietysti se, että tuolla, mitä on jututtanut nyt jo maaliin tulleita partioita, iloisia ilmeitä, hyviä kokemuksia, unohtamattomia elämyksiä. Sehän meillä tässä tavoitteena on.